Moikka moi! Kurkkaillaan taas Project Uusit Apin edistymistä. Ja näytän tuttuun tapaan ensin loppuneet. Ja ensimmäisenä on tää Sebamedin Clear Face Deep Cleansing Foam. Sopii öljyselle ja semmoselle epäpuhtaalle iholle. Ja en tiedä, miten paljon tätä pitäisi oikein käyttää, että huomaisi niin kuin tuota syväpuhdistavuutta tai muutakaan, että ei oikeastaan tehnyt mitään omalle iholleen kuin vaan sen, että puhdisti. Ja vaahto on semmoista aika nopeasti hajoavaa. Sitten löytyy tämä Oriflame Optimales Hydra Moisture Boosting Serumi kaikille ihotyypeille. Ja tää on tämmöstä geelimäistä. Tää ihme kyllä lähti yllättävän tyhjäksi tällä kertaa tää pullo. Sitten Body Shopin Vanilla Chai käsivoide. Tuoksuu ihan viipuririnkelille, mikä oli aika hauska mielikuva itselleni. Ja sitten viimeisenä Oriflamin Loving Care Multi-Purpose Cream. Ja jos ei tykkää tommosesta mantelisesta tuoksusta, niin ei ehkä kannata ostaa, mutta omaan makuun tämän tuoksu on vähän semmonen ei niin semmonen ärmäkkä, ehkä enemmänkin semmonen makea tuoksu, mutta tämä on ihan tämmönen perusvoide. Ja itse käytin lähinnä siis vartalon iholle. Sitten käydään nuo, että mitä tuli nuitten tilalle. Sebamedin tilalle otin tämän vanhalla ulkoasulla olevan Avonin Clear Skin Blemish Clearing Self Foaming Mouse Cleanser. Ja tässä on onko tämä salisyylihappoa 2%. Ja tästä huomaa heti sen puhdistavuuden ehkä paremmin verrattuna tuota Sebamedistä. Ja tämän vaahto on paljon semmoista kiinteämpää. Tästä ei valitettavasti näy, että missä kohi on menossa. Mutta en ole tätä kuin pari kertaa käyttänyt. Sitten serumin tilalla mulla on yhä tämä L'Oreal Skin Expert Hydra Genius Aloe Water. Ja vaikka tämä versio on suunnattu normaalille ja kuivalle iholle, niin on kyllä tämmöisenä sekaihon omaavanakin tykännyt tästä. Kunhan on tarkentaisi näin. Ja tää on siis 70 millinen pullo. Tosi riittoisa. Ja on joskus tätä ihan jopa kerrostanutkin. Sopii myös siihen. Ja toisena serumina on Oriflamin True Perfection Miracle Perfecting Serum. Ja tää on semmoista valkoista serumia, missä on sitten mukana semmoista vähän punertavaa semmoista hohdetta. Sitten käsivoiteita. Mulla on itse asiassa 4 käsivoidetta tällä hetkellä käytössä, mutta nämä on nyt tässä niin kuin virallisesti projektissa. Eli Tony Moulin Pikachu käsivoide. Ja sitten Avon Naturalsin tämä uusi Cocktail Collection sarjan Vadelmäen mustaherukka käsivoide. Näitä nyt ei pahemmin ole tullut käytettyä. Jotakin vaan suunnilleen tämän verran. Tuolla toki ilma on varmaan sisällä. Ja tätä on ehkä käyttänyt hitusen enemmän, mutta en usko, että se kovin paljon on tätä vaiuttanut. Sitten näytän tuosta, mikä on tavallaan tuon Oriflamin Loving Carein tilalla. Eli otin tämän myöskin Oriflamin Blue Wonders vartalovoiteen. Tää tuli
oliko viime kesänä, samaisen nimisen tuoksun kanssa. Sä siis ostaa settinä tuoksun tai sitten tuoksun jätään vaattolovoiteen. Tässä on hyvin semmoinen merellinen tuoksu, raikas. Tätä olet paljon käyttänyt, muutama sipaisu otettu. Että ei hyvin paljon enää tuota kulutusta. Sitten hiustuotteena meillä on tämä Biocell Aina sarjan hoito- ja selvityssuihke. Mulla on tämä vanha pullo, eli uudessa ei ole tämmöistä, mutta kumminkin suihkepullo on kyseessä. Tätä ei ole kovin paljon tullut käytettyä, aina silloin tällöin. Ja tässä on hyvin semmoinen kukkainen tuoksu. Sitten Garnierin micellivesi. Tätä tulee käytettyä, kuten ehkä näkyy, niin aika paljonkin. Lähinnä näin kuumana hetkinä niin saatan puhdistaa päivälläkin kasvot. Mutta viimeistään sitten illalla tulee tällä puhdistettua. Sitten löytyy vieläkin tämä Favoran kosteuttava kasvosuihke, mutta täällä ollaan menossa. Sitten löytyy toinenkin vartalovoide. Tämä on Avon Care Green Tea Body Lotion. Jos tykkäät Body Shopin Fuji Green Tea-sarjasta, niin kannattaa kurkata myös tämäkin. Tosin tämähän saatavuus on silleen konsulttien varassa. Tässä on tosi kiva vihreänteen tuoksu. Ja tästä just on silleen, että näkee läpi, kun menee vähän tolleen valon äärelle, niin tuossa kohti menossa. Ja tämä on tosi nestemäistä koostumukseltaan. Eli jos näitä olet harkinnut ostavanne, niin kannattaa vähän varoa, että sitä ei humpsaa sitten liikaa tuota voidetta. Sitten otin pitkän harkinnan jälkeen mietin, että käytänkö tuota Avonin putsaria vaan yksinään, mutta se on tavallaan semmoinen, että tykkään käyttää sitä vaan aamuisin, joten kaipasin sitten illallekin jotain puhdistavaa, niin nappasin sitten jemmoissa tähän Garnier Skin Active Refreshing Botanical Gel Wash, ja tässä on aloe veraa. Ja tämä sopii normaalille ja sekaiholle. On siis pois huuhdeltava ja käytetään kerran päivässä. Mutta sitten jos tulee jotain epämukavaa tunnetta kasvoille, niin sitten harvemmin. Ja tämä on tosiaankin geelimäistä, joka hieman sitten, kun kostetulle iholle laitetaan, niin hieman vaahtoaa. Tämä on käyttänyt 4 pumppausta yhteensä, eli 2 päivänä, melko tuore tapaus. Ja tuossa oli siis se lähtötilanne. Ja nyt ollaan tuossa lähtötilanne ja nyt ollaan tässä. Eli 4 pumppausta, niin tähän verran meni tuotetta. Tosin osa tuotteistahan on täällä pumpussa, että ei nyt kaikki ole pummahtanut kerralla. Sitten perinteiset Body Shopin kasvovoiteet on vielä. Tässä on tämä punainen versio, eli päivävoide. Nyt en ole näillä helteillä oikeastaan käyttänyt melkeinpä ollenkaan näitä. Sillä se on vähän tavallaan turhaa, koska itse hikoilen ne sitten pois. Mutta täältä näkyy kumminkin ihan kivasti tuota pohjaa ja nyt on tuota reunaankin ruvennut sitten kuluttamaan. Sitten Jeffree Star Lip Scrub tuoksussa orangisoda. Ja yllätyin, miten paljon näissä on tuotetta. Taisin mainita viimeksikin, kun täältä kurkkasin, että tässä on 30 grammaa, ja se on aika paljon mielestäni. Etenkin kun tämä koostumus on tämmöistä aika tiukkaa. Mutta siellä näkyy kumminkin jo pohjaa. Se oli vähän niin kuin omana operaationa niin saada tuo pohja tuolta näkyviin, niin nyt on sitten ruvennut lähtemään niin kuin täältä
eteenpäin. Ja jos olette käyttänyt Roxin kuorintoja, en tiedä onko aina itselleen sattunut joku vähän huonompi erä tai muuta vastaavaa, mutta Lushin ne kuorinat on semmosia isorakeisia sekä sitten vähän semmosia koostumukseltaan irtonaista, mutta tää on aika kiinteän oloista, mikä yllätti ehkä itseni. Luulin, että se olisi ollut semmoista enemmän höttöistä. Sitten ne hajuvedet, muistin ne viimeinkin. Eli toinen oli tää Lokitanen Verveine. Tälle en ole tässä laittanut mitään viivaa, koska ollaan vielä tuossa samassa. Toki tää pullon kaarevuuskin voi vähän huolta. Luten pahemmin käyttänyt. Mutta sitten tää Tuella Beautyn Let's Spritz on edistynyt aika hyvin. Se on siis tuon verran jäljellä. Ja tuolta näkyy nuo nykyinen ja sitten tuo sitä edellinen käyttöaste. Oliko se nyt 3 tai 2 edellistä videota sitten? Viime videossa näitä en muista näyttää. Mutta tässä ne on. Eli tätä on tullut käytettyä eniten ja toivottavasti saisin tämän vuodella tämän loppuun. Sitten näytän viimeisenä vielä nuo silmän ympärysvoiteet. Näistä kun ei läpi näy, niin pitää vain tälleen mututuntumalla. Eli Optimalsin Oriflamin siis Even Out Perfecting Eye Cream. Noin. Ja tätä on käyttänyt ehkä tämän verran, eli en kovin paljon. Ja tässä on ihan tämmönen applikaattori. Vähän kuin jossa on huulikiillossa tämmönen. Itse en ole kylläkään tällä applikaattori päällä levittänyt, että on aina ottanut sormelle ja sitten laitellut. Ja sitten toinenkin silmäympärysvoide on Oriflameilta. Tää on se niin sanottu nuorisosarja. Ja tätä on käyttänyt eniten. Ja tässä on tämmönen viilentävä rullapää. Ja tässä taas sitten se koostumus on semmoista geelimäistä, kun tuossa toisessa se on voidemaista. Ja semmosia tällä kertaa. Nähdään taas seuraavalla videolla. Moi moi!